Moi, mä oon Siiri ja mä ajattelin niin kuin tänä vuonnakin niin kuin soittaa tuolle joulupukille, koska niin kuin mä haluan varmistaa, että mä saan hyvät lahjat. Ja jos se vaikka tällä kertaa niin kuin se tajuisi jotain, koska viimeksi se oli vähän tyhmä, et en mä tiedä mikä sillä oli. Et sillä oli joku ongelma viime vuonna, mutta en mä tajua mikä sillä oli. Okei, eli nyt mä niin kuin soitan sinne täältä. Et jos se vaikka vastaa. Moi, tässä on Siiri. No siis Siiri, mä soitin sulle viime vuonnakin ja kaikki tietää kuka mä oon, koska mä oon julkis. Mikä Siiri? No siis sun numero oli tuolla niinku netissä, et siellä oli se joulupukki taas. Että niinku siksi mä soitan. Joo, joulupukki tässä, joo, terve. Mitäs? No, mitäs sinulla on päällä? No siis mulla on tää päivän asu päällä, tai mulla on tämmönen, tää on niinku ihan niinku designia. Mulla on tämmönen tosi hieno, mä voin näyttää, mä teen tästä videota samalla. Mitä videota sinä kuvaat? No siis mä teen tämmösiä videoita nettiin. Missäs näitä videoita voi katsella? No siis niitä löytyy YouTubesta. No pukin täytyy katsoa. Joo, mun videoita löytyy. Niin siis tätä mä näytän mun vaatteet nyt, että mulla on tämmönen ihan design-paita tässä näin. Tykkä. On niinku tehty ihan mua varten. Okei, eli mä soitin niinku sen takia, koska mä haluan niinku toivoa lahjoi, että niinku voit mä nyt toivoa. No niin, toivot. Oletko sulla kiltti tyttö siinä? No on siis ollut, joo. Ja Elsi ei sit oo ollut yhtään kiltti, et se on tosi tuhma. Vai on Elsi tuhma? No Elsi on tosi tuhma. No, pyydätkös tämän tuhman Elsi myös juttelemaan no, pukin kanssa? Ei Elsi oo täällä nyt ja niinku... Siis ei Elsille ei lahjoja, ei Elsille vaan mulle lahjoja. Mulle vaan niinku... No, mitäs sinä toivot? Haluatko tikkarin? No siis joo, mut sit niinku mä haluan tosi ison. Et isomman kuin Elsi saa. Tykkäätkö isoista melleistä, Siiri? Tykkään. Tikkarit on tosi kivoja. Joo. Mm-hmm. Onne, kun ne kestää kauan. Eli sit vaikka jos se on ison tikkarin, mä voin ottaa, okei? Okay. Sit mä haluun tota... Onko sulla kuuma? Ota paita pois. Miks? Ota. En mä, kun mä kuvaan nyt videota, enkä mä muutenkaan niinku ei täällä ole kuuma. Tykkää videosta, jos on paita Mikä? Pois. Siiri, ota nyt siis. Mä en tajua tätä pukkia, sillä on taas joku ongelma. Mä en tiedä, ehkä se juo liikaa glögiä tai jotain, en mä tajua mikä sillä on. Ihan pölö pukki. Mutta ainakin jos mä en saa siltä hyviä lahjoja, niin mä voin kuitenkin ostaa, koska mä oon rikas. Ja Elsille ei sit ketään lähetä lahjoja, koska se on tosi tuhma. Et se ei saa lahjoja yhtään. Moikka! Siiri. Ja tänään mä ajattelin näyttää, että miten voi niinku tehdä sellasen niinku Maleficent makein. Eli niinku pahatar suomeksi, mutta mä tietenkin katoin sen leffan englanniksi täällä Amerikassa, koska mä asun täällä. Niin nyt mä näytän niinku, että miten sellaisen meikin voi tehdä, kun sillä Angelina Joliella on. Ja mähän niinku tunnen sen Angelina Joliin, että se on mun tosi hyvä kaveri. Että se tykkää musta niin paljon, että se melkein halusi adoptoida mut. Okei, eli...